Tervetuloa kaikille. Meillä on tänään tämmöinen tunti täynnä tiukkaa asiaa, eli käydään heti sitten nyt, mistä tänään oli tarkoitus puhua. Eli jutellaan tänään Teamsin parhaista käytännöistä. Ja hyppään tuosta seuraava. Mun nimi on Maiju Salonen ja mä oon täällä Sulavalla konsultoin modernin työn muutoksen parissa. Ja itselle on ehkä erityisen mielenkiintoista täällä teknisessäkin maailmassa sitten tämä ihan loppukäyttäjä ja se, että miten tämä tekniikka oikeasti auttaa sitten tätä meidän jokapäiväistä työskentelyä. Ja siitä oikeastaan puhutaankin tänään. Ja jutellaan ensin vähän sisäisestä viestinnästä, mitä kaikkea toi Teams mahdollistaa ja toisaalta mitä haasteita siellä on. Ja sitten pikkasen jutellaan Teamsin näkymästä ja ilmoitusasetuksista, että miten se oikeasti auttaa sitä elämää, kun niitä vähän sieltä järjestelee. Sitten pieni tämmöinen vinkkipaketti sujuviin kokouksiin. Aika moni on varmaan joutunut muutamat Teams-kokoukset tästä istumaan, niin sieltä saa pienen vinkkipaketin sinne. Ja sitten vielä lopussa jutellaan noista yhteisten toimintatapojen tärkeydestä. Mutta tosiaan, kuten sanoin, niin meillä on tässä aika paljon asiaa, niin hypätään suoraan tuonne, että pikkasen puhutaan tällaisia teoreettisia juttuja ja sitten ihan katsellaan noita demoja tuolta, että miten tämä kaikki sitten tapahtuu. Ja todennäköisesti moni teistä, joka siellä linjan toisessa päässä on, niin on jo varmaan aika tottunutkin Teams-käyttäjä. Mahdollisesti on tullut käytettyä Teamsia, ehkä ilman mitään koulutusta itse oppineita tai sitten on ollut koulutuksia, mutta siinä vaiheessa, kun Teams on otettu käyttöön, niin on tuntunut ehkä vielä aika kaukaiselta, jos ei ole vielä itse ihan alkanut tekemään siellä varsinaisesti töitä. Tai sitten voi olla, että onkin ihan hyvin hallussa nämä tekniset asiat, mutta sitten taas ehkä sellaiset yhteiset toimintatavat puuttuu sieltä omasta organisaatiosta. Teams on siitä ihana, että siellä on valtavasti mahdollisuuksia. Se on aika monipuolinen työkalu, mutta sitten toisaalta samalla se saattaa aiheuttaa pientä kaaosta ehkä, jos siellä kaikki puuhailee vähän omiaan ja ehkä itselläkään ei ole ihan kaikki tekninen osaaminen ihan tapissa. Ja nyt oikeastaan etenkin, jos olet jo tottunut Teams-käyttäjä, niin nyt on semmoinen hyvä hetki pysähtyä ja miettiä, että miten mä itse siellä toimin ja minkälaisia asioita siellä voisi ottaa käyttöön, että se oma työ helpottuisi siellä päivittäin. Ja tänään tosiaan katsotaan sellaisia juttuja ja sitten ihan konkreettisesti järjestellään sitä omaa Teams-näkymää. Ja moni ehkä saattoi löytää tämän webinaarin tuolta mun blogin kautta. Kirjoittelin vähän tätä samantyyppistä asiaa tuonne blogiin ja siellä meillä olikin tällainen bingo. Tähän olen koonnut tällaisia aika sellaisia päivittäisiä asioita, mitä usein tuolta asiakkailtakin tulee. Tällaisia haasteita, mitä Teamsin kanssa sit saattaa tulla eteen. Ja yksi on tällainen hyvin tyypillinen ongelmakin, että niitä ilmoituksia tulee aika paljon. Ja sit helposti se työnteko keskeytyy. Vaikka ajatteleekin, että en käy katsomassa, että mikä siellä pingahti, niin ehkä se ajatus kuitenkin katkeaa ja alkaa miettimään, että olikohan se jotain tärkeää. Ja helposti tulee työnteosta sellaista katkonaista. No, sit etenkin jos on ollut Teams vähän pidemmän aikaa käytössä, niin niitä tiimejä ja kanavia alkaa olla aika paljon. Ja ei oikein tiedä, missä pitäisi itse olla ja mitä pitäisi seurata. Ja sitten saattaa olla, että osa tärkeistä asioista menee sitten ohi. No, siitä voi olla, että siellä keskusteluissa, eli tuolla chatissa, on aika paljon aktiivisia ryhmäkeskusteluita, jotka ei ole enää itselle enää hirveän olennaisia. No, siitä on tämä hyvin klassinen tilanne, että ollaan siirrytty mahdollisesti kokonaan sähköpostiviestinnästä tuonne Teamsin puolelle, mutta silti sitä sähköpostia kilkkaa sinne sähköpostin puolelle. Ja silloin tuntuu vähän hankalalta, ei oikein muista, missä se viesti oli. Sitten pitää oikeastaan vahtia kahta paikkaa yhden sijasta.
No, sit voi olla vaihtoehto, että kirjoittelee itse jonkun tärkeän viesti ja kukaan ei vastaa eikä reagoi. Ne jää sinne bittiavaruuteen ne omat viestit. No, tämä on myös hyvin tyypillistä, että niitä vanhoja keskusteluita saattaa olla vaikea löytää. Siellä tulee aika paljon sitä viestintää ja on sellainen fiilis, että joskus jostain näin tällaisen ja tästä puhuttiin, mutta ei ihan ole varma, että missä se oli ja mistä sen löydän. No, sitten kokouksissa on paljonkin varmasti asioita, tästä voisi tehdä ihan oman kokouspingonkin, mutta yksi on tällainen, että helposti sitten ne on ne pari äänekkäintä, jotka siellä keskustelee. Ehkä se kokouksen vetäjä ja muutama muu. Siinä on aika vaikea saada omaa ääntä kuuluviin. Tuntuu hankalat keskeyttää ja sitten ehkä tulee tehtyä jotain muuta sitten siinä samalla kurkkailtua vähän viestejä ja muuta. Ja sitten keskittyminen ei ole oikein täydellistä kummastakaan. Ja sitten viimeisimpänä on tällainen, että kaikilla tuntuu olevan se oma tapansa työskennellä. Yksi tekee toista ja toinen toista ja se ei välttämättä oikein ole toimiva yhdistelmä sitten siinä omassa päivittäisessä työssä. Ja tänään on tosiaan tarkoitus sitten käydä nämä kaikki bingon asiat läpi ja saada näihin vastaukset. Ja sitten toivottavasti, kun tämä tunti on ohi, niin kenelläkään ei siellä enää sitä bingoa tule, jos todennäköisesti ehkä nyt sitten saatto tulla. Ja siitä päästäänkin tähän Teamsin hallintaan. Eli tavallaan otetaan se Teams nyt haltuun. Se ehkä saattaa olla sellainen villi länsi tällä hetkellä, että ei oikein itsekään tiedä just, että missä pitäisi olla ja miten tämä kaikki onnistuisi. Ja tosiaan tässä hallinnassa on kaksi puolta. Eli on tuo tekninen osaaminen ja se toki mahdollistaa sen, että tietää, mitä tekee ja miten tekee. Mutta sitäkin tärkeämpi on sitten kuitenkin nämä yhteiset toimintamallit. Se ei riitä, että on pelkästään se tekninen osaaminen, vaan se, että oikeasti yhdessä organisaatiossa päätetään, että miten me täällä toimitaan ja miten me viestitään. Ja molemmat on tosi tärkeitä. Ja tässä onkin tämmöinen hieno ajatelma, että upeita asioita tapahtuu, kun päätät ottaa oman Teamsin haltuusi. Näin. Ja tosiaan tähän on valinnut nyt muutaman hyvin tärkeän teeman, mitä tänään käydään läpi. Eli siellä on toi sisäinen viestintä ja nämä kokouskäytännöt. Ja nämä on näitä toimintamalleja. Toki siihen liittyy hieman tätä teknistäkin osaamista, mutta nämä on enemmän näitä, että sovitaan yhdessä, kuinka toimitaan. Ja sitten se, että miten tämä kaikki tapahtuu, niin on sitten tätä teknistä osaamista. Eli siellä katsellaan vähän tuota rakennetta ja kokous- ja ilmoitusasetuksia. Ja hypätään sitten tuonne viestinnän pariin. Ja Teams on tällainen viestintäväline. Ja nimenomaan sisäiseen viestintään. Toki on sitten sellaisia tiimejä, missä on sitten organisaatio ulkopuolisia, mutta aina kuitenkin tehdään yhdessä töitä. Ja viestintää tulee aika paljon. Eli etenkin jos siirrytään sieltä sähköpostin maailmasta sitten yhdellä hypyllä tuonne Teamsin pariin, niin itse asiassa usein viestintä lisääntyy aika paljon. Eli se on sellainen alusta, että se kannustaa viestimään. Siellä on ehkä helpompi käydä sellaisia nopeita keskusteluita. Ja tosiaan niitä tiimejä ja kanavia saattaa tulla aika runsaasti. Joten se saattaa välin tulla yllätyksenä, että ajatellaan, että siirrytään me nyt tästä sähköpostista Teamsiin ja se itsessään ratkaisee meidän viestintäasiat. Mutta oikeastaan siellä pitää ehkä vielä enemmän olla tarkkana siinä, että kuinka siellä viestitään, koska se informaatiotulva voi olla aikamoinen. Ja silloin kun viestitään, niin kannattaa ajatella itseään tällaisessa kahdenlaisessa roolissa. Niin kuin se onkin. Eli me ollaan viestin lähettäjiä ja me ollaan viestin vastaanottajia. Ja sitten lähettäjälle ja vastaanottajalle kuuluu tällaisia
erilaisia vastuita. Ja silloin kun tulee näitä asioita mietittyä, niin se viestintä pysyy kyllä paljon paremmin hallussa. Ja jos ajatellaan sitä, että lähtee itse kirjoittamaan viestiä nyt tuolle Teamsiin, niin näitä neljä asiaa kannattaa ensin miettiä. Tässä tulee ihan hyvä rutiini, kun ottaa tämän haltuun. Eli ensimmäisenä miettii, että mihin se viesti kuuluu. Eli ihan alkuun miettii, että onko tämä yksityiskeskustelu vai olisiko tämä tiimi. Ja sitten kun on päättänyt tiimin, niin mihin kanavaan se sitten kuuluisi. Ja seuraavaksi miettii, että minkä tyyppinen se viesti on. Eli onko se ihan uusi avaus vai onko se vastaus johonkin ketjuun. Ja sehän on hyvin tyypillinen sellainen haaste siellä, että helposti tulee ehkä luulee, että vastaa johonkin viestiin, mutta tuleekin tehtyä uusi aloitus, jolloin se ketju katkeaa ja silloin vaikea seurata muiden, että missä mennään. Tämä uusin päivityshän kivasti ohjaa siihen, että siellä on semmoinen uusi keskustelunappi, jolloin ei pääse sitten tapahtumaan näitä asioita, mutta silloin kun tekee sen päätöksen, että tekee sen uuden avauksen, niin silloin siellä on myös mahdollisuus sitten päättää, että onko tämä viesti erityisen tärkeä, onko se ilmoitus vai onko se ihan tavallinen viesti. Ja riippumatta siitä, että mikä tämä on tämä tärkeys tai tyyppi siinä, niin jos se on uusi avaus, niin aina kannattaa otsikoida. Eli toi otsikko aukeaa sieltä, kun painaa sitä vasemmalla alhaalla olevaa A-kirjainta, niin sieltä saa sen muokkaustilan sinne viestikenttään. Ja silloin kun sen otsikoi, niin ensinnäkin silloin tulee itse mietittyä, että mitä tämä asia koskee. Ja siinä vaiheessa voi vielä palata taaksepäin ja huomata, että tämähän onkin oikeastaan jatko johonkin keskusteluun. Että ei ole ollenkaan uusi avaus. No jos kuitenkin on sitä mieltä, että tämä on uusi avaus, niin siihen otsikkoon kun kuvaa parhaiten sen ihan ydinasian, mistä tässä on tarkoitus keskustella, niin se helpottaa sitä toisten näkymää, että miltä se koko kanavakeskustelu näyttää. Ja samoin myös helpottaa etsimistä. Eli koska tämä on sellainen juttu, että aika usein tulee haettua, että missä tämä oli, niin siinä kun scrollailee menemään, niin se otsikko näkyy aina eri tavalla kuin ihan tavallinen aloitus. No, sitten neljäntenä tuolla on tuo maininta. Ja se tarkoittaa siis tätä at-mainintaa, eli tägäystä. Ja tämä on yksi sellainen tosi tärkeä asia, mistä voisi puhua itse asiassa monen kalvon verran, mutta tämä on tosiaan sellainen, joka ratkaisee monta asiaa täällä viestinnässä. Eli kun yhdessä sovitaan, että aina mainitaan ihminen, jolta odotetaan jotain, niin silloin ei keneltäkään pääse menemään tämmöiset tärkeät asiat ohi. Eli Teamsissa on mahdollisuus mainita yksi henkilö. Kuten tiedät, että laitatte at-merkiä ja alatte kirjoittaa nimeä, niin se löytää sieltä. Ja silloin tälle ihmiselle tulee itselleen sinne toimintasyötteeseen sitten ilmoitus, että sinut on mainittu. On mahdollisuus myös mainita koko tiimi. Sitä kannattaa ehkä käyttää aika varovaisesti, koska harvoin on ehkä sellaista tilannetta, että ihan koko tiimin täytyy sitten yksi viesti heti huomata. Sitten voi käyttää kanavamainintaa. Eli sieltä mainita sitten kanavan nimen, niin kaikki ihmiset, jotka on sillä kanavalla, niin saa sen ilmoituksen. Ja tämä on tosiaan siitä tärkeää, että silti vaikka siellä tapahtuisi paljon sitä viestintää, niin kun sä mainitset sen ihmisen, niin silloin se saa siitä sen ilmoituksen ja se asia ei mene ohi. Ja katsotaan vielä tuossa myöhemmin vähän, että miten niitä mainintoja voi sieltä itse filtteröidä ja katsoa vaikka päivän päätteeksi tai päivän aluksi, että missä kaikkia on mainittu. Mutta tosiaan tämä on sellainen asia, mikä vähintään kannattaa siellä työkavereiden kanssa sopia. Eli tämä menee vähän samaan kategoriaan, jos ajattelee, että sovitaan tärkeitä asioita, niin ei voi olettaa, että kaikki lukee kaikkea. Ja joskus keskustelut saattaa lähteä vähän rönsyilemään ja
ja se asia, mitä siellä puhutaan, ei varsinaisesti enää olekaan sitä kanavan asiaa. Ja silloin, jos siellä sovitaan jotain, että pitää tehdä, niin ilman sitä mainintaa voi kyllä helposti mennä ohi sitten niitä, jotka ei aktiivisesti niitä tiimejä tai kanavia seuraa. Niin vertaantuu ehkä vähän johonkin kahvipöytäkeskusteluun, että välillä saattaa jossain hyvässä kahvipöytä- tai käytäväkeskustelussa tulla mainioita ideoita, mutta ainahan niistä pitää sitten kertoa niille ihmisille, jotka ei ole ollut paikalla. Niin tämä, jos joku kannattaa ottaa sitten omaan. Ja silloin, kun ihminen mainitaan, niin silloin on ihan hyvä vaihtoehto käydä aina reagoimassa siihen jollain emojilla, että olen huomannut tämän ja asian hoidossa. No, sitten meillä on näitä viestin vastaanottajan vastuita. Näitä hieman enemmän. Tai ylärivi oikeastaan menee tähän kategoriaan järjestä, eli puhutaan vähän tuosta oman Teamsin näkymästä ja niistä asetuksista. Ja sitten tuo alarivi on tuollaisia, mitä sit siellä voi itse tehdä helpottaakseen sitä kaaosta. Ja jos lähdetään tuolta vasemmalta puhumaan noista ilmoituksista. Eli nehän on supertärkeitä. Ja Teams haluaa automaattisesti aika paljon laittaa ilmoituksia kaikesta. Haluaa lähettää ehkä sähköpostiakin sen sähköpostiin, kun sulla on tullut viesti tai muuta. Ja nämä on todennäköisesti sellaisia asioita, mitä olette käyneet jo laittamassa itse sieltä, kun olette aloittanut Teamsin käytön. Eli nämä on sieltä oikeasta yläkulmasta, että oman kuvan luota saa noi asetukset ja sieltä ilmoitukset laitettua. Ja niitä pystyy mukauttamaan ja laittamaan erilaisia, mitä itse parhaaksi kokee. Ja tämähän on silleen Teamsin rikkaus ja haaste, että kukaan ei niitä voi sun puolesta laittaa. Ei ole mitään organisaation yhteisiä päätöksiä, että meillä tulee tällaiset ilmoitusasetukset, vaan ne on jokaisen laitettavissa. Mutta se on siitä hyvä, että jokainen voi laittaa ne sellaisiksi, mitkä itse kokee parhaiksi. Toiset haluaa esimerkiksi bannerit, jotka on tuolla alhaalla oikealla vilahtavat laatikot, jotka kertoo, että on tullut viesti tai joku tykkäs viestistä tai miten vaan. Toiset ei halua mitään. Esimerkiksi jos on sellainen, että tykkää käydä katsomassa, ainahan siellä näkyy, kun on uusi viesti tullut. Eli se näkyy siellä tummalla, vaikkei niitä ilmoituksia tulekaan, niin jotkut tykkää sellaisesta. Sitten on tämä toimintasyöte, eli se on siellä vasemmalla siellä kellon kuvassa. Aina näkyy niitä punaisella numeroita, että niistä kaikkialta on tullut ilmoituksia. Mutta tämä on ihan itsestä kiinni, että mikä parhaiten sopii. Ja sitten yleisten asetusten lisäksi on todella kannattavaa käydä laittamassa nämä kanava-asetukset. Ja katsotaan niitäkin kohta, että miten se tapahtuu. Mutta sieltä saa tosiaan jokaisen kanavan ihan sitten laitettua juuri sellaiseksi, kun itse haluaa. Jos yhden tiimin sisällä voi olla esimerkiksi joku todella tärkeä kanava, mitä täytyy seurata koko ajan. Ja sitten voi olla semmoinen, että tätä ei tarvitse. Ja sieltä ei tarvitse sitten mitään saarkaa. Voi välillä käydä katsomassa, kun on sellaista aikaa. No, sitten on tämä piilota. Ja tämä koskee nyt sellaisia tiimejä ja kanavia, joita ei varsinaisesti tarvi, mutta ne on ihan mukavia tietää. Ja silloin ne voi laittaa sinne oman näkymän sinne alas, jolloin ne näkyy sellaisessa piilotetut tiimit kohdassa. Ja tämä on sellainen, mitä kannattaa vähän kokeilla. Joistain ehkä tietää heti, että nämä on sellaisia, että nämä ei ole mulle päivittäisiä, ehkä viikoittaisia juttuja, mitä voin sitten käydä lueskelemassa, kun on aikaa. Ja sieltä ne saa sitten helposti näkyviä. Ja sitten taas, jos on kovin tärkeitä tiimejä tai kanavia, niin ne saa sinne kiinnitettyä ja järjestettyä heti sinne ylös, jotta ne näkyy sitten parhaiten. No, sitten on tämä hiljennä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että esimerkiksi nämä keskustelut voi hiljentää, jos on aktiivisia ryhmäkeskusteluita. Välillä jopa noiden kokousten keskustelut jää elämään sinne. Nehän menee sinne keskusteluosioon myös. Niin ne saattaa joskus jäädä elämään ja
ja tuntuu, että näitä ei tarvi tai näistä ei tarvitse saada ilmoituksia, niin ne voi sitten hiljentää. Ja tarpeen mukaan myös ihan yksittäisen keskustelun avauksen voi sitten kanavasta myös laittaa hiljennykselle, että sieltä ei tule ilmoituksia. Eli tämä ylärivi oli oikeastaan sellaista järjestäytymistä siellä Teamsin puolella, ja sitten alariville, kun hypätään, niin siellä on tällainen tallenna. Ja tämä on todella kätevä siinä vaiheessa, kun tulee paljon viestejä. Ja on keskittynyt johonkin asiaan ja huomaa, että nyt tuolla kanavalla keskustellaan tosi tärkeästä asiasta, että tähän mä haluan palata. Niin jotta sitten välttää sen, että lähtee sitten etsimään ja ihmettelemään, että missä se olikaan, kun äkkiä vaan vilkasin, niin sieltä voi tallentaa ne viestit, jolloin ne tulee omiin tallennettuihin viesteihin sinne, ja sieltä voi käydä sitten, miten itse tykkää päivän päätteessä, päivän aluksi, viikon lopuksi, käydä kurkkaamassa, mitkä ne oli ne viestit, mitkä mä olen tänne laittanut talteen. No, sitten tämä lukukuittaaminen on myös tosi tärkeä. Se on semmoinen kohteliaisuus sille lähettäjälle. Eli kun olet nähnyt viestin, etenkin jos sut on mainittu, mutta muutenkin jos tuntuu, että tämä on sellainen viesti, että tämä olisi hyvä kuitata nähdyksi, niin silloin voi laittaa esimerkiksi peukun tai sydämen tai minkä tahansa emoji, mikä sieltä sopivaksi kokee, niin silloin sit lähettäjä tietää, että vastaanottaja on huomannut ja aikoo reagoida asiaan. Ja viimeisenä siellä onkin toi reagoi. Eli tosiaan sitten kun näitä viestejä on tallennellut ja lukukuitannut, niin oikeasti myös sitten edistää niitä asioita. Mutta tässä on tärkeää muistaa se, että vaikka Teamsissa tulee näitä viestejä sieltä sun täältä ja aika kovallakin tahdilla ehkä, niin ottaa sen oman rytmin. Kaikkeen ei tarvitse reagoida heti. Ja yrittää vähän tehdä sitä omaa rauhaa, että teen tämän asian nyt ja sitten reagoi seuraavaan, kun itsellä on se sopiva aika. Ja sitten on myös hyvä muistaa, että siellä tulee niin paljon niitä viestejä, niin kaikkeen ei tarvitse reagoida ja kaikkea ei tarvitse lukea. Siellä on paljon asioita, jotka ei koske juuri sitä ihan sun ydinsyötä tai päivittäistä asiaa. Ja siitä ei kannata stressata. Eihän sitä koko internettiäkään tulluettua, vaikka se siellä tarjolla olisi. Niin katsoo ne, että mitkä on itselle tärkeitä. Näin. Ja hypätään sitten vähän katsoa, miten tämä kaikki tapahtuu. Ja tästä Teamsin näkymästä mä oon nyt puhunut paljon, koska se helpottaa sitä päivittäistä tekemistä todella paljon. Ja lähdetään nyt katsomaan, että miten toi oma Teams-näkymä sitten rakennettaisiin selkeästi. Ja kuten tosi mainitsin, niin lähtökohtana on, että kaikkea ei tarvitse lukea. Ja siinähän tulee vähän tällainen fear of missing out, tämmöinen, että tuntuu, että jos mä en olekaan täällä, niin jääkö mulla jotain tärkeää nyt näkemättä tai lukematta. Ja siinä kannattaa olla itselleen silleen armollinen, että silloin esimerkiksi kun noita mainintoja käytetään, niin silloin ei pääse käymään niin, että olisi jotain tehtävää tai mihin sun pitäisi varsinaisesti reagoida, niin se ei tule menemään ohi. Ja kannattaa katsoa sitä omaa tiimiä, kanava rakennetta nyt aika kriittisellä silmällä. Etenkään jos tällaista järjestelyä ei ole tullut tehtyä ennen, niin silloin kannattaa kurkkaa sitä omaa Teamsin vasenta laitaa ja miettiä, että mitkä ne on ne tiimit ja mitkä ne on ne kanavat, jotka on tarpeellisia. Ja mitkä ne on ne, mitkä on ehdottoman tarpeellisia ja mistä pitää saada koko ajan kaikki ilmoitukset. Ja näihin sitten asetetaan sellaiset kanavakohtaiset ilmoitukset, että sulla tulee oikeasti sinne sitten, miten ikinä haluakaan, syötteeseen tai banneriin sitten noin, mitä siellä tapahtuu. Ja sen jälkeen sitten miettiä, että mitkä ne on, mihin on ihan hyvä kuulua, mutta näistä ei välttämättä tarvitse ilmoituksia. Nämä ei ole sellaisia päivittäisiä asioita, missä tapahtuu paljon. Ja silloin nämä voi piilottaa sieltä omalta näkymältä ja sitten kurkkaa ne sellaisin tietyn väliajoin. Ja tämä on hyvä siitä, että tätä voi kokeilla ja muuttaa sitten tarpeen mukaan. Eli nyt voi ensin
tehdä jonkun version, ja sitten jos huomaa, että no, en mä ehkä, tämä tiimi ei olekaan sellainen hyvä, mikä on tuolla piilotettuna, että tässä sittenkin on aika paljon asiaa, niin sitten vaan siirtää sen muualle. Ja kannattaa huomioida, että monesti organisaatiolla on joku yksi tiimi, ehkä joku organisaation tämmöinen yhteinen, johon on kaikkien tarpeellinen kuulua ja pitää sitä näkyvillä. Eli ihan oman fiiliksen mukaan ei aina kannata ajatella, vaan muistaa ne, että mitkä on sitten sellaisia, mitä kaikkien on hyvä seurata. Näin. Eli hypätään sitten katsoa vähän, että miten kaikki tapahtuu. Ja mulla on tässä tällainen demoympäristö, missä on erilaisia keskusteluita ja tapahtumia. Ja nyt tässä me kurkataan heti alkuun noi yleisasetukset. Eli se, mitä kannattaa ensimmäiseksi tehdä. Eli mitä kaikkea sieltä haluaa, että haluuko tuonne toimintasyötteeseen vai haluuko, että täällä alhaalla sitten pyörii noin bannerit vai haluuko mitään. Eli se tapahtuu täältä, tuolla on toi oma kuva ja sieltä saa nämä asetukset ja sitten on nämä ilmoitukset. Eli täältä voi käydä sitten laittamassa koskien, että keskusteluja, kokouksia, erilaisia tiimiä ja kanavia. Tämähän ei ole oikeastaan mitään sellaista erityistä nyrkkisääntöä, että jokainen voi katsoa tämän ihan sen mukaan, miten itselle parhaimmaksi sopii. Ja näitäkin voi tosiaan käydä sitten muuttelemassa, jos kokee, että tulee vaikka liikaa ilmoituksia. Ja tämän te olette todennäköisesti alkuun tehnytkin, mutta sitä on ihan hyvä aina aika ajoin kurkata, että onko se sitten sopiva. Mutta sitten kun tämä yleinen ilmoitusasetus, ne on laitettu kuntoon, niin sitten hypätään katsomaan tätä tiimilistausta. Ja täällähän nyt tosiaan nämä on sitten jossain järjestyksessä. Ja ensimmäiseksi kannattaa lähteä katsomaan sitä, että mitkä ne on ne tärkeät asiat. Ja mulla on tuolla tuommoinen oman yrityksen, olen tällaisen Kontoso-firman työntekijä, ja mulla on täällä tällainen yrityksen yhteinen. Ihan vaan tästä nappaa kiinni hiiren vasemmalla ja alkaa järjestelemään näitä. Silloin se piilottaa hetkessä noin kanavat, jotta se on helpompi sitten järjestellä, ja näitä voi sitten laittaa ihan sellaisen järjestykseen, mitä itse parhaaksi kokee. Ja sitten kun tämän on tehnyt, niin täällä on sitten erilainen lista kanavia. Ja kanavia voi kiinnittää tänne ihan ylös. Kokonaista tiimiä ei voi, mutta jos esimerkiksi ajatellaan, että mulle on tosi tärkeää tämä projekti X, niin täältä kolmen pisteen takaan aina Teamsista löytyy näitä erilaisia vaihtoehtoja. Ja täällä on erilaisia vaihtoehtoja, mitä mä haluaisin näille tehdä. Eli nyt jos mä haluaisin kiinnittää, että tämä on mulle erityisen tärkeä, niin silloin se hyppää tänne ihan ylös, ja se on täällä aina riippumatta siitä, että tapahtuuko siellä mitään tai ei. Ja sitten jos kokee, että usein saattaa olla aika paljonkin kanavia tiimissä, ja sitten jos kokee, että kaikki ei ole itselle sopivia, niin ne voi sitten piilottaa. Ja silloin ne menee tänne piilotettujen kanavien alle, siellä voi olla aika moinenkin, ja ne saa sitten takaisin sieltä painamalla näytä. Ja nyt mulla on tuolla toinenkin, ja jos mä haluaisin sen sitten esille, niin ne näkyy kaikki täällä. Ja sitten jos koen, että tiimi on sellainen, että en halua sitä seurata. Että se on ihan kivaa tietoa, mutta en tarvitse siitä jatkuvasti sitten tietoa, niin sen voi tosiaan piilottaa. Silloin se hyppää tuonne alas piilotetut tiimit kohtaan, ja tämä on sitten se, mitä voi käydä kurkkailemassa silloin tällöin. Eli se avautuu ja sieltä näkyy ihan samalla tavalla, että missä on uusia viestejä tullut. Ja täältä voi tosiaan sitten takaisin ne laittaa, jos tuntuu, että näitä piilotettuina on hyvä. Mutta tämä on ehkä se
hyvä puoli siinä, että jos nämä ei ole sellaisia päivittäisiä juttuja, niin aika herkästi tulee kuitenkin napsautettua tuolta, että mitähän tuolla on tapahtunut. Niin tämä sitten minimoi sitä, että tulee surffailtua ylimääräistä sitten ja keskittyy niihin asioihin, mitkä on oman työn kannalta tärkeitä. Ja sitten kun olen järjestänyt tämän oman näkymän sopivaksi, niin sitten voi hypätä tänne 3 pisteen takaa taas nämä kanavan ilmoitukset. Ja tämä on nyt se kanava-ilmoitusasia, joka kannattaa käydä laittamassa sitten kaikista noista käyttämistään kanavista. Eli täällä on vaihtoehdot, että kaikki toiminta, eli siitä tulee ilmoitus. Sitten voi ottaa ihan pois käytöstä ja sitten voi mukauttaa. Ja mukautettua kun painaa, niin sieltä aukeaa tällainen. Eli sieltä voi valita, että haluaako tiedon, kun tulee uusia viestejä kanavaan. No, mä voisin ajatella, että mä haluan tuonne syötteeseen, en tarvitse banneria. Voin valita, että onko pelkät avaukset, vaan tuleeko siihen kaikki vastaukset myös siihen ketjuun. No, jos kokee, että se on ihan tärkeä, niin se voi laittaa. Ja sitten silloin, kun kanava mainitaan, niin tuleeko sitten ilmoitusta, niin voisi ottaa vaikka tuonne. Ja sitten tallentamalla se on näin. Ja etenkin, jos on sellaisia, esimerkiksi tässä on nyt tämmöinen projekti X-niminen tiimi, niin todennäköisesti tämä projekti on joku sellainen, mikä on hetken todella tärkeä. Ja silloin ne kannattaakin laittaa sitten kaikki myös kiinnittää tonne ja laittaa nämä ilmoitusasetukset niin, että oikeasti kaikki tieto tulee. No sitten kun tämä projekti on ohi, niin tätä ei ehkä niin tarvi. Ja sitten voi taas ylemmällä tasolla miettiä, että tarvitaanko sitä ollenkaan vai arkistoidaanko se vai muuta. Mutta näin jäsenenä voi sitten miettiä, että voi vaikka piilottaa tai sitten laittaa vaan noi ilmoitusasetukset kokonaan pois, että se on siellä ja sitten siellä hiljakseen jotain tapahtuu. Ja se on hyvä muistaa, että täällä on tämä poistettava kanava, niin sitä ei kannata painaa, koska se sitten poistaa sen kaikilta. Eli tämä ei ole tällainen järjestelemisen työkalu ollenkaan, vaan järjestelmässä piilotetaan ja kiinnitetään ja laitetaan näytille noita. Niin ei sitten lähde kaikilta. Ja sitten tämä tallennusasia. Eli silloin kun on jotain tärkeitä viestejä tullut, niin katsotaan, meillä on. Tuolla on mielenkiintoinen juttu, minkä haluan. Niin täältä 3 pisteen takaa taas kun menee, niin täällä on tämmöinen tallennan viesti. Ja nämä on siitä hyviä, että ne menee ihan reaaliaikaisesti tonne. Ja tuolla on tuollainen tallennetut kohta. Ja silloin kun ollaan siellä, niin täällä on sitten se koko listaus, mitkä on itse tallentanut. Ja tätä voi sitten käyttää miten vaan. Mutta myös itse käytän sellaisia, mihin haluaa palata. Tai sitten jos siellä on jotain muuta tärkeää, mihin usein tarvii palata. Ja joku voi käyttää tätä vähän semmoisena to-do-listana, että nämä oli ne jutut, mitkä piti päivän aikana hoitaa, mistä joku oli puhunut. Ja sitten ihan tuosta vaan poista viestin tallennus, niin ne katoaa täältä. Mutta oikein kätevä siinä, kun tulee paljon asiaa eikä heti ehdi keskittyä. Noin. No, sitten hypätään tuonne chatin puolelle, eli sielläkin saattaa tapahtua aika paljon. Ja siitä sitten voidaan käydä myös katsomassa, että miten siellä saa sitä järjestykseen. Eli tuolta kun hypätään tuonne keskusteluihin, niin täällä on todennäköisesti teillä aika paljon enemmän. Ihan niin pitkä lista kuin vaan jaksaa sieltä scrollailla. Ja täältä on ehkä välillä hankala löytää asioita. Tännehän tulee, tuossa näkyy tuo symboli, eli tämä on tämmöinen kokouksen keskustelu, ja välillä ne saattaa jäädä elämään. Ja nehän, mikään keskustelu, niitä ei voi poistaa, eli ne on täällä aina, ja välillä on silleen, että tuntuu, että niitä haluaisi poistaa, niin taas täältä 3 pisteen takaa, niin täältä löytyy erilaisia vaihtoehtoja. Eli jos on jotain tosi tärkeää, se voitaisiin kiinnittää. Sitten jos esimerkiksi oman kokouksen aikana tai joskus tuntuu, että aktiivinen keskustelu jossain, niin nämä voi mykistää. Tai sitten jos on muuten sellainen, että kokee, että ei tarvitse täältä saada, niin se voi mykistää ihan pysyväksi. Ja
Sitten on tämä piilota. Ja tämä piilota on sellainen, mitä kannattaa ehkä käyttää siinä vaiheessa, jos haluaa jonkun varsinaisesti poistaa. Eli se piilottaa sen täältä omasta näkymästä. Näin. Ja sitten on tosiaan tuosta otsikoinnista puhuttiin jo tuossa viestinnän kohdalla, mutta myös kannattaa nämä yksityiskeskustelut nimetä. Eli on aina helpompi, etenkin jos on joku porukka, joka keskustelee tietystä asiasta. Täällä on nyt tämmöinen kolmen henkilön porukka, joka juttelee nyt viikkoraportin datasta. No voisi ajatella, että tämä on sitten tämmöinen porukka, joka heillä voisi olla tämmöinen viikkoraportointi. Noin. Ja sitten kun sen tallentaa, niin silloin tietää, että okei, täällä puhuttiin tästä. Ja tämä helpottaa myös sitä, koska monesti saattaa olla pitkä rimpsukin ihmisiä ja vähän eri aiheet, eri paikoissa, mutta aika paljon samoja ihmisiä keskustelee, niin silloin nämä saa sieltä laitettua. Jep. Ja sitten jos haluaa etsiä jotain keskusteluja, koska niitä saattaa olla paljon, niin täällä on tämä suodatus. Ja toki voi nimellä laittaa, jos tiedää, että nyt juttelin just Jarkon kanssa ja haluan tämän keskustelun etsiä. Mutta sitten lisäksi täältä kolmen pisteen takaa voi pikkasen filtteröidä, eli voi hakea lukemattomat, sitten voi hakea näitä kokouskeskusteluita ja sitten voi hakea ne, mitkä on itse mykistänyt. Näin. Eli tämä vähän helpottaa sitten sitä keskusteluiden löytämistä. Ja sen lisäksi useinhan tietenkin kannustetaan siihen, että keskustellaan siellä kanavalla eikä missään ryhmäkeskusteluissa, koska silloin tulee se avoin tiedonjako ja muutkin sitten pääsee siihen tarvittaessa keskustelemaan. Mutta välillä, jos kanavassa esimerkiksi tulee sellaista nopeata viestittelyä, mikä ei ehkä kaikille sitten ei tarvista ketjua tukkia, niin sitten voi hetki siirtyä ihan chattiin keskenään, kun hän vaan muistaa sitten viedä sen lopputuloksen sinne kanavalle. Ja sitten tosiaan toi haku on myös aika tärkeä. Äsken katsottiin vähän, että miten toi haku toimii siellä chatissa, mutta kurkataan vielä, että jos on se tilanne, että tuntuu, että on ollut joku keskustelu jossain, niin silloin tuolta kautta viivalla ja etsi, niin täältä pystyy vähän filtteröimään. Eli tänne pystyy laittaa sitten jo kanavan tai keskustelun, missä haluaa etsiä. Ja sitten ihan sana haulla vaikka. Noin. Ja sitten se tuo tuonne vasempaan laitaan ne, missä on keskusteltu. Ja jos etsii tiedostoja, niin silloin itse suosin tätä. Eli menee tuonne tiedostot kohtaan, jolloin se tuo kaikki Teamsin tiedostot tänne. Ja silloin sieltä voi suodattaa nimen tai tyypin mukaan, että mitä etsii. Näin. Eli tämä helpottaa aika paljon sitä navigointia täällä. No, sitten on tämä ikuisuusongelma, toi sähköposti. Eli sitten kun tulee niitä sähköpostiketjuja siellä, että pitäisi joku keskustelu, mikä on päässyt levähtämään siellä sähköpostissa, niin se olisi oikeastaan sittenkin parempi käydä tuolla Teamsin puolella. Niin se tapahtuu kahdella tavalla. Mä näytän tuossa näin. Eli todennäköisesti monella on jo tämä uusin päivitys, eli löytyy tämmöinen Share to Teams-nappi, eli jaa Teamsiin, jota voi sitten suoraan tuolta sähköpostiviestistä käyttää. Eli silloin sieltä saa valittua itse sen kanavan tai ryhmän, että mihin sen viestin haluaa lähettää. Ja jos sitä uusinta päivitystä ei ole ja sitä nappia ei löydy, niin silloin voi tehdä sen toisella tavalla, minkä mä nyt tässä näytän, eli hakemalla tuon sähköpostiosoitteen sieltä kanavasta ja sitten tuolta Outlookista lähettää sen viestin sitten suoraan.
Eli monesti on sellaisia keskusteluita, mitkä ehkä voisi siirtää sinne Teamsin puolelle ja ne tuntuu hankalilta ja ne haarautuu siellä, siellä sähköpostin puolella. Ja mitä sä ajatellaan, että meillä olisi tämmöinen projekti X:n tilanne, että me halutaan tänne siirtää sähköposti. Kolmen pisteen takaa taas löytyy tämä hae sähköpostiosoite. Se antaa tämmöisen hurjan näköisen sähköpostiosoitteen, mikä kopioidaan tuosta leikepöydälle. Ja sitten kun mennään sähköpostin puolelle, niin ihan tavallisesti lähetetään se, eli painoin nyt tuota välitän-nappia, liitän tuohon sähköpostiosoitteen. Sitten voin vielä nimetä uudestaan, jos tuntuu, että tämä ei ehkä kerro siellä kanavalla siitä, että mistä haluan puhua, mutta ehkä tämä tällä kertaa käy. Ja painan lähetä. Ja silloin, kun olen painanut lähetä, niin se tulee hyvin nopeasti tänne. Ja täältä löytyy se koko keskusteluketju. Ja kun tuosta painaa vastaan, niin silloin se ystävällisesti vielä muistuttaa, että huom, että nyt keskustelet Teamsin puolella. Tämä kommentti näkyy vain täällä, eikä ole varsinainen vastaus sähköpostiin. Mutta tässä kohtaa voisi sitten tehdä niin kuin tässä on esimerkiksi tehty. Eli mainitaan nämä ihmiset, jotka on ollut täällä keskustelemassa ja laitetaan, että jatketaan täällä. Jolloin vanha ketju löytyy tuolta ja uusi on sitten helpompi jatkaa täällä Teamsin puolella. Näin. Eli tässä oli nyt aika monta vinkkiä tuonne, että miten siellä saadaan järkeväksi viestintää ja muuta päivittäistä käyttämistä. Ja nyt siirrytään tänne Teamsin kokouskäytäntöjen puoleen. Ja nyt olen jakanut täältä tämän neljään osaan, eli esivalmistelut, kokouksen alussa, aikana ja lopussa. Ja nyt ollaan, aika monella on varmaan paljonkin kokemusta tästä, että on näissä Teams-kokouksissa ollut. Ja ehkä allekirjoitatte sen, että kun ollaan etänä, niin silloin siinä vetäjällä on ehkä vielä suurempi vastuu siitä, että se kokous on oikeasti pysyy aikataulussa. Ja se on osallistava, kiinnostava. Ja muutenkin seuraa agendaa. Joten siihen kokouksen vetäjälle on ehkä vähän enemmän sitten paineita siihen, että saatan onnistuneen kokouksen läpi. Ja esivalmisteluina kannattaa itse asiassa käyttää aika paljonkin aikaa siihen, että vaikka ajattelee, että on tavallinen kokous, niin miettiä se valmiiksi, aika valmiiksi. Ja ensimmäiseksi kannattaa nyt laittaa tuo uusi kokouskokemus tuolta asetuksista. Se näkyy täältä, eli tuolta sieltä oman kuvan luota taas, kun painaa asetukset ja yleinen, niin siellä on tämmöinen nappi kuin ota käyttöön uusi kokouskokemus. Ja se on sellainen uusi versio siitä, että mitä Teams tulee muutenkin kohta näyttämään, mutta siellä esimerkiksi tuo palkki on siellä ylhäällä koko ajan näkyvissä. Ja siinä on paljon muitakin kivoja juttuja kuin esimerkiksi erilaiset näkymät, että miten saa videot ihmisillä päälle ja näin. Se kannattaa käydä sieltä laittamassa. Sitten kun miettii tätä kokouskutsua, niin aina on hyvä merkata, että jos toivoo kameroitte olevan päällä. Sitten kannattaa myös pyytää tämä hyväksy ja hylkää ja lähetä vastaus vastaajalle tuolle kutsujalle, koska silloin tämä kutsuja tietää, että keitä on tulossa. Tämä on aika yleinen harhaluulo, että silloin kun painaa vain, että hyväksy, mutta älä lähetä vastausta, niin silloin itse asiassa siitä ei lähde tuolle kokouksen kutsujalle siitä tietoa, että onko tämä oikeasti tämä ihminen osallistumassa. Ja aika monesti kokoukset alkaa sillä, että ihmetellään, että onkohan se ja se tulossa, kun ei ole mitään tietoa. Eli silloin kun laittaa sen, että lähetä vastaus, niin silloin jo valmiiksi tiedetään, että ei kannata odotella, jos et vaikka pääse. Ja OneNotea kannattaa käyttää näissä kokousmuistiinpanoissa. Ja sen voi tehdä jo etukäteen, eli lähettää agendan ja ne käsiteltävät asiat. Ja silloin siihen voi sitten tehdä nämä muistiinpanot valmiiksi kokouksen aikana. Joku voi esimerkiksi jakaa ruutua niin, että kaikki näkee sitten, että mitä siellä tapahtuu. Se helpottaa ylipäätään kokouksen valmistautumista ja
muiden sitten seurata sitä kokousta. Kannattaa aina jättää se 10 minuuttia sinne etäpalavereiden väliin, vähintään 5 minuuttia, koska se on oikeasti, vaikka ajattelee, että sitä vaan nappaa toisen kokouksen siitä lennossa, niin ehkä ihmiset haluaa kuitenkin jalotella tai käydä hakemaan kahvia tai muuta siinä välissä. Ja yksi, mikä myös auttaa sitä kokouksen alkuun lähteä, on se, että on testannut kaikki nämä ääniasetukset ennen kuin aloittaa sen. Etenkin jos vaihtelee mikrofoneja tai kameraa, niin kannattaa tehdä tämä testipuhelu. Eli se löytyy tuolta asetuksista jälleen tuolta laitteet-kohdasta. Sieltä voi tarkistaa muutenkin, että mistä ottaa äänen tämä kokous ja mikä kamera on käytössä. Mutta sitten täällä on tämä soita-testipuhelu. Eli siitä voi etukäteen itse kuunnella, että miltä se oma ääni kuulostaa sieltä. Ja siinä voi katsoa myös, että miltä se video näyttää ja mitä siellä taustalla näkyy. Ja näin. Eli näihin kannattaa panostaa näihin esivalmisteluihin. Ja sitten kokouksen alussa tietenkin aloittaa aikataulusta. Ja tähän on tämmöinen kätevä tässä uusimmassa päivityksessä nappula, eli ne ihmiset, jotka on sanonut, että tulee paikalle, mutta eivät vielä ole, niin heitä voi sieltä sitten kokouksen osallistujalistasta käydä muistuttamassa, eli sieltä lähtee semmoinen pieni muistutus siitä, että sinun pitäisi olla täällä. Ja sitten vältytään siltä, että joku laittaa sitten chattiviestiä, että missä olet. Kokouksen alussa kannattaa sopia nämä, miten käytetään puheenvuoroja. Yleensä kannattaa sopia, että muut pitää mikrofonia mutella silloin, kun joku puhuu, ja miten käytetään chattia. Eli puheenvuoroja kannattaa yleensä täällä nosta käsitoiminnolla käyttää, tai sitten jos on paljon ihmisiä ja paljon keskustelua, niin sitten voi vaikka tuolla chatissa kirjoittaa oman nimen, kun haluaa sanoa jotain. Ja chattiin toki myös sopia, että sinne voi laittaa kysymyksiä, jos esittäjä ei esimerkiksi halua, että keskeytetään. Näin. No sitten kokouksen aikana sekä vetäjänä että osallistujana kannattaa laittaa toi älä häiritse -tila, koska sitten nuo ilmoitukset ei tule sieltä läpi. Jos on itse esittävässä roolissa, niin kannattaa tehdä jotain vähän osallistavaa, jotta se ei ole sellaiset kalvosulkeiset, missä ihmiset nukahtelee, vaan voi käyttää esimerkiksi videoita, Forms-kyselyitä, Whiteboard on aika hauska, jossa ihmiset on sitten vähän ehkä enemmän mukana. Jos pidätte taukoja, niin silloin kannattaa pyytää, että ihmiset nostaa käden, kun ne palaa paikalle, niin sitten ei tarvitse arvoa, että kuka on paikalla. Ja tosiaan kokouksen vetäjänä pitää huolta siitä aikataulusta, ja uusimmassa päivityksessä Teams ystävällisesti muistuttaa 5 minuuttia ennen loppua, että nyt olisi aika paketoida sitten. Helpottaa vähän sitä aikataulusta pysymistä. No, sitten kokouksen lopetuksessa. Jos on tallentanut kokouksen, niin laittaa sen päätökseen, koska sehän muuten jää sitten niin pitkäksi aikaa, kun kokous on käynnissä. Ja tosiaan, jos on sellainen kokous, missä on ollut tuo tallennus, ja jos joku vahingossa painaa huonosti eikä poistu sieltä kokouksesta, niin se tosiaan tallentaa ihan tunteja ja tunteja niin kauan kuin tämä joku ihminen siellä vahingossa on. Ja tähän on myös hyvä keino siinä, että silloin kun on kokouksen järjestäjä, niin siellä on itsellä sellainen päätä kokous -kohta. Eli sen voi sitten katkaista kaikilta, niin kukaan ei jää vahingossa sinne hillumaan. Näin. Ja tosiaan sitten, jos on noin muistiinpanot ja muut dokumentoinnit tehty yhteismuokkauksella siinä kokouksen aikana, niin ne on sitten jo valmiiksi kaikkien saatavilta, niin ei tarvitse erikseen lähetellä niitä. Näin. No, sitten vielä lopuksi puhutaan näistä yhteisten toimintatapojen tärkeydestä. Ja tosiaan tässä on tullut aika paljon erilaisia asioita, mitä voi itse tehdä, mutta tosi moni on sellaisia, että niistä kannattaa sopia yhteisesti. Ja tosiaan nyt on tätä teknistä osaamista, mitä tietää, että miten tämä tehdään, mutta se, että kaikki sitten tekisi samalla tavalla, niin se vaatii sellaista
tietynlaista totimista. Ja tämmöinen pelikirja on oikein hyvä tapa tähän. Eli se on sellainen organisaation oma tavallaan niin kuin toimintasäännöt, johon on kuvattu sitten nämä yhteiset työ- ja viestintävälineet ja sitten niiden käyttötarkoitukset ja toimintatavat. Ja tämä on siitä hyvä, että silloin kun tehdään tämmöinen pelikirja omassa organisaatiossa, niin nämä asiat tulee mietittyä. Tulee mietittyä, että miten me halutaan tehdä ja mikä on meille juuri se sopiva tyyli tehdä. Ja sitten kun ne on sovittu, niin se semmoinen villi länsi ehkä helpoimmin vielä talttuu siellä Teamsissa. Jos tämä pelikirja kiinnostaa enemmän, niin kollegat Ossi ja Karri kertoo 28.10. tästä sitten webinaarissaan tarkemmin, jos haluaa sitten ottaa seuraavan askeleen tähän yhteisiin toimintatapoihin. Ja tuonne Q&A:han tulee toi linkki, josta voi käydä sitten jo ilmoittautumassa, jos tämä on semmoinen, joka kiinnostaa. Näin. Ja sitten kurkataan tämä meidän bingo. Eli nyt kaikkeen on tullut vastaus tässä siinä aikana, kun olette kohta tunnin tässä kuunnelleet. Ja nyt sitten pitäisi olla niin, että kohta kellekään niitä bingoja ei sitten tule. Eli kerrotaan tuosta nyt samalla, että mitä ollaan juteltu. Ja lähdetään vaikka tuolta vasemmalta ylhäältä. Eli ilmoitusasetukset päivittämällä saa nämä ilmoitukset hallintaan ja työnteko ei sitten keskeydy. Järjestämällä oman Teams-näkymän, niin sitten tietää, mitä pitää seurata, eikä ole liikaa niitä tiimejä ja kanavia. Sitten chatit kannattaa piilottaa ja mykistää, jos tuntuu, että ne ei ole enää tarpeellisia. Ja siihen, että kukaan ei vastaa Teamsissa, niin kannattaa käyttää sitä at-mainintaa, jolloin ihmiset tietää, että heidän pitää toimia. Näihin yhteisiin työtapoihin kannattaa muodostaa se oma pelikirja. Sitten jos tuntuu, että osa tärkeästä tiedosta menee ohi, niin at-maininta siinäkin ja sitten ne omat kanava-ilmoitukset ja muut ilmoitusasetukset kuntoon. Kokouksissa, jos on vain muutama äänekkäin keskustelemassa, niin silloin kannattaa käyttää sitä nosta käsitoimintoa, jolloin kaikki saa keskustella ja kokouksen vetäjänä kannattaa sitten osallistaa niitä muitakin sieltä. Tarkennetulla haulla tai viestin tallentamisella löytyy nämä vanhat keskustelut, mitä yrittää löytää. Ja tosiaan sillä lähetä keskustelut Teams-kanavalle tavalla, niin saa nuo keskustelut sieltä sähköpostista Teamsiin, jolloin tarvii sitten vahtia vaan sitä yhtä paikkaa eli Teamsia. Eli siinä oli vastaukset bingoon. Ja nyt sitten seuraavaksi, kun tämä webinaari loppuu, niin ota se 15 minuuttia aikaa. Jos ei se onnistu ihan heti, niin ota se johonkin tähän päivän ajaksi ja käy läpi se oma Teams-näkymä. Eli kiinnitä ja piilota ja järjestele ja laita ne yksityisviestit samalla tavalla ja kiinnitä, piilota, hiljennä ja nimeä. Ja sen jälkeen, kun olet sen tehnyt, niin aseta nuo ilmoitusasetukset kuntoon. Ensin ne yleiset ja sitten nämä kanava-ilmoitukset. Ja sitten kun itse lähetät seuraavan viestin Teamsissa, niin muista miettiä ne 4 asiaa, eli viestin sijainti, otsikoiste, mainitse tärkeät ihmiset ja sitten lukukuittaa, jos itse sen viestin saat. Ja sitten tosiaan nämä yhteiset toimintatavat kaikille. Suosittelen tätä pelikirjaa ja webinaariin kannattaa ilmoittautua tuosta Q&A:sta. Sieltä löytyy ilmoittautumislinkki. Ja sitten jos ylipäätään kiinnostaa mikä tahansa Teamsiin liittyen, että jos esimerkiksi kokee, että tämän tyyppinen koulutusasia voisi olla tärkeä teidän organisaatiolle tai tulee muita tarpeita, niin voi varata tällaisen maksuttoman sparrailutuokion, missä voidaan sitten katsoa, että mikä olisi teille sopiva juttu. Siihen löytyy myös linkki tuolta Q&A:sta.
Ja sitten jos vielä tuntuu, että nyt on aika pro jo näissä jutuissa ja haluaisin oppia lisää Teamsista ihan itse, niin voi käydä kurkkaamassa tuolta linkistä, sekin löytyy nyt tuolta Q&A:sta meidän Sulavan tarjoamasta. Eli meillähän on paljon kaikki erilaisia kursseja ja tehdään asiakaskohtaisia koulutuksia ja kaiken moista, niin kannattaa käydä sieltä kurkkaamassa. Ja nostan tähän yhden erityisen lempilapseni tällaisen meidän ihan ihka uuden kurssin. Ja jos haluaa vielä vähän tällaista syvempää Teams-osaamista. Eli meillä on nyt tämmöinen virtuaalifasilitointikurssi, jossa taklataan nyt sitä, että ollaan nyt jumituttu edelleen tänne kaikki omiin kotitoimistoihin. Ja ehkä se, mitä keväällä toivottiin, että syksyllä elettäisiin normaalisti, niin ei ehkä nyt tule tapahtumaan, haluttiin sitten tuoda tämmöinen kurssi tähän, että miten voi järjestää työpajoja tai erilaista innovointia tai muuta sitten näin, että kaikki on omilla työpisteillä jossain siellä sun täällä. Ja tässä on kolme osaa tässä kurssissa, eli puhutaan yleisesti virtuaalifasilitoinnista, mitä se on. Ja tätähän voi toki käyttää ihan missä tahansa kokousten vetämisessä tai muissa virtuaalisten tilaisuuksien vetämisessä. Ja sitten puhutaan, miten Teams mahdollistaa nimenomaan tätä työpajoja ja erilaista innovointia, mitä sovelluksia ja teknisiä asioita siinä on hyvä ottaa huomioon. Ja sitten kolmannessa osiossa käydään sitten läpi näitä erilaisia menetelmiä ihan konkreettisesti, että miten virtuaalisesti nämä toimii. Ja tähän kurssiin löytyy myös sitten linkki tuolta Q&A:sta. Näin. Ja tosiaan niin kuin lupasin, että oli paljon asiaa, niin kurkataan nyt sitten, että on tullut kysymyksiä tänne. Ja katsotaan, on ehkä sen verran kysymyksiä, että kaikkiin ei ehdi vastata, mutta mahtavaa, että olette sieltä noin paljon kysellyt. Meillä oli 3 minuuttia aikaa, ehdin täältä jotain poimia, mutta älkää huoliko, jos on kysymyksen sinne laittanut ja ei ehitä sitä katsoa, niin saatte tästä kiitosviestin sitten webinaarin jälkeen, niin mä poimin tuolta noin kaikki kysymykset, niin saatte niihin sitten kirjallisesti sinne vastaukset. Näin. Eli siellä on esimerkiksi ensimmäisenä nyt hyppäs tuommoinen, että mistä löytyy älä häiritse -tila. Ja se on tosiaan tuolta, tämä oli tämmöinen lyhyt ja helppo, eli täältä löytyy tämä oma kuva. Ja siellä on näitä erilaisia vaihtoehtoja. Toi on toi älä häiritse. Ja se on semmoinen, että kun sen laittaa, niin silloin sieltä ei noin ilmoitusasetukset läpi tule. Se täytyy vielä toistaiseksi käydä laittamaan pois itse. Eli voi vahingossa jäädä koko päiväksi käyntiin ja silloin voi kollegat ajatella, että sua ei oikeasti saa häiritä, eli se kannattaa käydä sitten muistaa laittamassa pois. Ja nyt tähän on tulossa kyllä semmoinen päivitys, että siihen saa myös ajastuksen päälle, niin ei sitten vahingossa jää. Niin. Näyttäisitkö vielä, kuinka keskustelu otsikoidaan? No, toki. Se oli hyvin tärkeä asia. Eli täältä on tuo uusi keskustelu. Tämä on ehkä teille tuttu nappi. Jos ei sitä vielä ole, niin se näyttää tältä. Ja sitten tuolla on tämä muotoille kohta. Tätä kannattaa muutenkin käyttää, koska tämä estää sen, että joka kerta kun painaa enteriä, niin se ei lähde. Eli tämä on kirjoittaa vain otsikon ja tänne sitten. Ja sitten täältä voi tosiaan listailla näitä erilaisia. Eli täältä saa muutenkin tätä muotoilua käytettyä, eli jos haluaa poldata tai kursivoida tai lisätä jotain linkkejä tai muuta. Näin. Eli se näyttää sitten tuolta. Ja on ihan kivempi seurata, kun on aina otsikoitu nämä viestit. Noin. Ja katsotaan.
Mitä muuta siellä oli? Itse asiassa kello onkin 10. Ja lopetellaan tähän. Laitan loput vastaukset noihin kysymyksiin sitten teille kirjallisesti, niin ei jää mikään mietittää. Saatte niin paljon irti tästä kuin mahdollista. Mutta kiitoksia kaikille ajastanne ja toivottavasti nyt työnteko helpottuu tästä eteenpäin. Yes. Kiitos.